Quiero darle un saludo muy fuerte desde un país bien caluroso. Haluaisin tuoda teille semmoisen oikein voimakkaan terveisen kuumasta maasta. No es un país que tiene nieve, no. Siellä ei todellakaan ole lunta. Y bienaventurados ustedes que tienen nieve, Että autuaita te, joilla on lunta. porque tienen mucha agua. Sillä teillä on paljon vettä. Y así todo marcha bien. Pero sí les traigo un fuerte saludo de sus hermanos en otra parte del mundo, en Cuba. Tuon teille oikein lämpöisen terveisen sieltä veljiltäni ja sisariltani sieltä melkein toiselta puolta maapalloa Kuubasta. Les voy a hacer una pregunta y no la consideren irrespetuosa. Ajattelin tehdä teille kysymyksen, älkääkä pitäkö sitä mitenkään häpeämättömänä. ¿Cuántos de ustedes saben dónde está Cuba? Kuinka monet teistä tietävät, missä Kuuba on? ¿No? Por lo menos saben de dónde yo provengo, ¿no? Ainakin te sitten tiedätte, mistä tulen. Porque cuando me dijeron que tenía que venir a Finlandia, Kun minulle sanottiin, että minun pitäisi tulla tänne Suomeen, a pesar de que estudié geografía y todo esto que ustedes saben en la escuela vaikka superior, opiskelinkin siellä koulussa maantiedettä, yo tuve que tomar el mapa para mirar bien dónde yo venía. minun täytyi ottaa kartta käteeni nähdäkseni, että minne olin tulossa. Y me puse a estudiar un poquito acerca de ustedes en Finlandia. Ja opiskelin sitten tai luin vähän asioita teistä. Y vi täällä que son un Suomessa. pueblo muy importante. Ja huomasin, että te olette Para hyvin los... tärkeä kansa. Diga, lo que estoy diciendo. Usted es finlandesa también. Amén. Usted es finlandesa también. Sí, sí, ya lo dije. Ya lo dije. Pero no es que son tan importantes para los hombres, son importantes para Dios. Mutta ei niin, että te olisitte kauhean tärkeitä ihmisille, mutta te olette tärkeitä Jumalalle. Muy importante para el plan de Dios en este tiempo. Tärkeitä Jumalan suunnitelmille. De manera tänä que aikoina. están en el mejor lugar que tiene todo este sitio por acá. Este es el mejor lugar. Este lugar donde estamos. Sí, aquí donde Tämä estamos. Ylöjärvi on oikein hyvä paikka, millä te olette nyt. Amén. Considero también un privilegio de parte de Dios pues venir hasta acá para traerle saludos y conocimiento de sus hermanos en Cuba. Pidän myös hyvin tärkeänä siitä, että olen saanut tulla tänne Ylöjärvelle kertomaan näitä terveisiä ja muitakin asioita sieltä veljiltäni ja sisariltani Kuubasta. Y al hablar de Cuba pues tengo que darle paso primero que yo a mi esposa. Ja kun nyt Kuubasta puhutaan, niin haluaisin ensimmäiseksi esitellä puolisoni. Esta muchacha que ahora viene a Tämä tyttö, joka saludarle. tulee nyt tervehtimään teitä. ¿Dije algo malo? No. Pues hace mucho tiempo pues estamos caminando juntos en la senda. Olemme jo kulkeneet jonkun aikaa yhdessä tällä Jumalan tiellä. Ahora nos podemos reír mucho aquí con ustedes, Nyt voimme nauraa täällä teidän kanssanne, pero hemos pasado un poquito de trabajo en la vida del ministerio. mutta olemme tässä palvelutehtävässämme kyllä saaneet kokea kaikenlaista. Pero cuantas cosas hemos pasado la tenemos como pérdida por ganar a Cristo. Mutta kaikki se, mitä olemme joutuneet kokemaan, niin pidämme sen tappiona sen tähden, että olemme voittaneet omaksemme Jeesuksen Así que yo les invito a que reciban a Dania. Joten haluaisin, että toivottaisitte Daniankin Joo, tervetulleeksi. amén. Que Dios le bendiga mucho en esta mañana. Jumala teitä siunatko runsaasti tänä aamuna. Le doy muchas gracias al Señor por estar aquí, Kiitän Herraa siitä, että saan olla täällä en esta parte de Finlandia, tässä osassa Suomea. porque la verdad es que no sé en qué parte estoy, pero le doy gracias al Señor porque Él todo lo tiene bajo control. En oikein tiedä täsmällisesti millä kohtaa kartalla olemme, mutta kiitän Herraa, koska hänellä on kaikki kontrollissa. Y le traemos un saludo de sus hermanos en Cuba, Ja tuomme teille terveiset sieltä Kuuban uskovilta. porque ellos también allí están sirviendo al Señor Jesús. Sielläkin palvellaan Herraa Jeesusta. Y dice la Biblia que donde quiera que hayan 2 o 3 reunidos en su nombre, Ja Raamattu sanoo, että missä 2 tai 3 on koolla hänen nimessään, allí Él está. siellä hänkin on. Así que está aquí Joten hän on y está täällä en Cuba ja hän on también myös Kuubassa. y nos ha guardado todo este tiempo, Ja hän on säilyttänyt meidät nos ha ayudado, kaikkina näinä vuosina. nos ha Hän fortalecido on auttanut, hän on vahvistanut y meitä. aquí estamos para dar testimonio de Él. Ja täällä olemme nyt todistamassa hänestä. Que el Señor les bendiga. Herra teitä siunatkoon. Amén.
Dos cosas veo aquí muy importantes, Näen täällä pari tärkeää asiaa. que no tienen prisa por irse de la iglesia. Teillä ei ainakaan näytä olevan kiirettä lähteä täältä tänään, Y porque ya este es el tercer mensaje que van a escuchar hoy. koska tämä on nyt jo kolmas viesti tai kolmas saarna, jonka kuulette tänään. Y yo estoy inspirado a predicar aquí casi 2 horas. Ja minä olen nyt inspiroitunut saarnaamaan ainakin 2 tuntia. No sé si ustedes van a aguantar esto. Tulkkaus vielä toiset 2 tuntia. Y otra cosa es que no veo reloj. En näe täällä kelloa lainkaan. Aquí nadie, no hay reloj. Siis täällä ei Qué ole. bueno. Tosi hyvää. Hay personas que están en la presencia de Dios y no tienen prisa por irse de allí. On ihmisiä, jotka vielä viihtyvät Jumalan läsnäolossa, että heillä ei ole kiirettä lähteä siitä pois. Mire, primero quiero decirle que la iglesia en Cuba Ensimmäiseksi haluan kertoa teille, että seurakunta Kuubassa, es una iglesia también interesante como ustedes. se on myös mielenkiintoinen seurakunta, niin kuin tekin täällä. Y que formamos parte del plan de Dios para esta hora que vivimos. Ja mekin muodostamme osan Jumalan suunnitelmaa tätä aikaa varten, jota nyt elämme. Los planes de las tinieblas, del diablo, era destruir la iglesia en Cuba. Pimeyden ruhtinaan aikomukset ja suunnitelmat oli tuhota seurakunta Kuubassa. Históricamente así ha sucedido. Históricamente así lo ha intentado el diablo. Siis historiallisesti ihan todennettavasti paholainen on tätä yrittänyt siellä Kuubassa. Primero tuvimos un gran embate del catolicismo. Meillä oli ensin taistelut katolisuuden kanssa, katolisuutta vastaan. Tal vez los católicos finlandeses no son como los católicos latinos. Ehkäpä suomalaiset katoliset eivät ole sellaisia kuin ne latinalaiset katoliset. Aquellos quisieron acabar con la iglesia. Ne halusivat siellä tehdä lopun seurakunnasta. Después vino un tiempo del racionalismo muy fuerte contra la iglesia. Sitten tuli tämä järjen aikakausi seurakuntaa vastaan. Cuba ha tenido siempre en el pasado un gran grupo de personas muy racionales que no habían querido oír el evangelio. Kuubassa on aina ollut suuri joukko sellaisia järkiperäisiä ihmisiä, jotka eivät ole välittäneet kuulla evankeliumia. Lo último que hemos pasado es el materialismo. Ja sitten se viimeinen kausi, jonka olemme joutuneet käymään läpi, on ollut tämä materialismin aikakausi. El materialismo científico, quiero decir. Tämä tieteellinen materialismi. Porque creo que todos los países del mundo están sufriendo bajo el materialismo práctico. Sillä luulen, tai pelkään, että suurin osa maailmaa tällä hetkellä kärsii tästä käytännön materialismista. Muchas personas están viviendo en el materialismo práctico dándole las espaldas a Dios. Monet elävät tässä käytännön materialismissa ja kääntävät selkänsä Jumalalle. Pero el mismo Dios que nos ayudó a vencer el catolicismo, el racionalismo y el materialismo está con nosotros todavía. Mutta se sama Jumala, joka auttoi meidät voittamaan sen rationalismin, eli sen järjen ajanjakson ja materialismin ja katolisuuden siellä Kuubassa, on tänäänkin vielä meidän kanssamme. Hemos tenido que pasar por pruebas difíciles, pero el Señor ha estado a nuestro lado. Me olemme joutuneet käymään läpi kovia koettelemuksia, mutta Herra on ollut aina kanssamme. Podría pasarme aquí mucho rato testificándole del poder y la gracia de Dios. Voisin olla täällä pitkäänkin todistamassa Jumalan armosta ja voimateoista. No sé si tienen tiempo para escucharme por casi media hora. En tiedä, onko teillä aikaa kuunnella minua puolta tuntia. Pero mi intención no es hacerle cambio a la liturgia de ustedes. En halua täällä olla muuttamassa teidän liturgiaanne. Pero porque Dios me trajo hasta aquí, yo debo anunciar las grandes cosas que Él hizo conmigo. Mutta koska Jumala nyt on minut tuonut tänne, niin haluaisin julistaa niitä suuria asioita, joita hän on minulle tehnyt. Era muy joven entonces, tenía solamente 16 años. Olin vasta 16-vuotias. Fui para el instituto bíblico, a la escuela bíblica. Kävin silloin raamattukoulua. Y estando en la escuela bíblica, llegaron las pruebas y los problemas allí y se cerró la escuela. Ja kun olin siellä raamattukoulussa, niin nämä ongelmat alkoivat siellä Kuubassa ja raamattuinstituutti suljettiin. Luego me mandaron a pastorear una iglesia en las montañas. Minut lähetettiin paimentamaan seurakuntaa vuorille. Allá en las montañas conocí el efecto de las turbas de las personas que eran enemigos
de la iglesia y entraron a la iglesia, rompieron todos los bancos, púlpitos y nos golpearon. Ja siellä sitten jouduimme kokemaan tämmöistä turvaksi. Sitä sanotaan, että nämä uskonvastaiset voimat ja henkilöt tunkeutuvat sinne seurakuntarakennuksiin ja särkivät nämä kirkon tai temppelin tilat ja pieksivät uskovia. Todo aquello sucedió en una manera tan brusca y rápida que todavía en la memoria tengo de algunos hermanos que quedaron sangrando, heridos allí dentro Se del templo. tapahtui niin voimallisesti, että minulla on vieläkin muistissani kuvia veljistä ja sisarista, jotka jäivät sinne lattialle makaamaan verissään. Luego pasó otro poquito de tiempo, gracias a Dios nos pudimos mantener, pero entonces vino una cuestión que algunos de ustedes no conocieron, pero allá le llamaban la UMA. Era un lugar de trabajo para... Campo de concentración. Sitten Este cubano dice así. myöhemmin siellä tapahtui vielä muita asioita. ¿Cómo fue ahora? Sí, dijo campo de concentración. Sí, sí, pero lo anterior. Trabajo forzado. Sitten meille tuli vielä sellainen vaihe, että jouduimme pakkotyöleireille. Pero también de esto Dios nos guardó. Mutta sielläkin Jumala varjeli meidät. Luego yo me casé. Sitten menin naimisiin. Junto con esta muchacha salimos a servir a Dios. Ja yhdessä tämän tytön kanssa lähdimme palvelemaan Jumalaa. Estábamos en una iglesia muy pequeña, en un lugar muy retirado. Palvelimme siellä eräässä hyvin pienessä seurakunnassa eräällä erittäin syrjäisellä paikalla. Y nos nacieron 2 niños allí. Ja meille syntyi siellä 2 lasta. Allí tuvimos que ver la mano de Dios para suplir las Siellä me necesidades. todella tulimme tuntemaan Jumalan auttavan käden, jotta saatoimme hoitaa näitä lapsia. Hän näytti tarpeemme. Había un anciano de la iglesia que nos tenía como si fuéramos hijos y los niños eran sus nietos. Siellä oli tällainen vanhempi naisihminen seurakunnassa, joka rakasti meitä niin kuin olisimme hänen lapsiaan ja meidän lapsemme hänen lapsenlapsiaan. En los tiempos de mucha escasez, Silloin oli valtava puute. él venía al templo y se arrodillaba a orar. Tämä vanha nainen tuli sinne temppeliin ja polvistui rukoilemaan. Y pedía a Dios que hiciera un milagro y que supliera Hän necesidad. pyysi Jumalalta ihmettä, jotta Jumala täyttäisi ihmeellisellä tavalla nämä tarpeemme. Entonces él tomaba la red de pescar y se iba al mar. Sitten hän otti verkon ja lähti merelle kalastamaan. Y él tiraba la red. Hän heitti sinne verkot. Siempre en la confianza de que Dios iba a suplir. Uskoin ja luottaen aina siihen, että Jumala kyllä toisi sieltä. Y él regresaba siempre a la casa y a la iglesia con un pescado. Ja hän palasi sieltä päivittäin takaisin sitten temppelille aina pieni kala mukana, vähintäänkin pieni kala mukana. A veces era una latica de, aquí se llaman sardina, esos Niin, pescados joskus se pequeños. oli vaan tällainen pieni sardiini ja joskus vähän isompi kala. Ella tenía que hervir aquello y sacarlo con la punta del tenedor para darle a los niños. Hän keitti vielä sen pienen sardiinin ja poisti haarukalla sitten noi ruodot, jotta saattoi antaa lapsillemme. Pero Dios nunca nos faltó. Mutta Jumala ei koskaan pettänyt meitä. Hän Él oli aina fue y auttamassa. sigue siendo Jehová Jireh, el que suple. Niin hän oli todella Jumala, joka huolehti tarpeistamme. El tiempo ha transcurrido. Aikaa on nyt kulunut. Casi toda mi familia se fue de Cuba. Melkein koko sukuni lähti Kuubasta. Y yo me quedé ahí para servir a Dios. Minä jäin sinne palvelemaan Jumalaa. Algunos se fueron diciéndome con lágrimas, vamos conmigo a Estados Unidos. Monet sukulaisistani kyynelet silmissä pyysivät, että lähde meidän kanssamme sinne Yhdysvaltoihin. Pero Dios había hablado a mi oído y mi corazón, me dijo, quédate, yo voy a estar contigo. Mutta Jumala oli puhunut sydämelleni ja kuulooni ja kehottanut jäämään sinne. Hän oli luvannut olla kanssani. Yo le digo, ustedes han pasado 43 años de esto. Kerron teille nyt, että siitä on 43 vuotta. Y ni un solo día Dios ha estado lejos. Él está cerca. Eikä yhtenäkään päivänä Jumala ole ollut kaukana, hän on aina ollut lähellä. Él ha sido mi papá, mi mamá, mi hermano, mi amigo junto con ella. Hän on ollut isäni, äitini, veljeni, sisareni. Y Él ha provisto de todo lo que hemos necesitado. Ja hän on hankinut meille kaiken, mitä olemme tarvinneet. El Dios que servimos no está limitado. Jumala
Jumala, jota me palvelemme, ei ole rajoitettu. Las circunstancias no lo limitan. Eivät mitkään olosuhteet rajoita häntä. Tal vez lo que lo limita es como nosotros lo miramos a Él. Ehkä häntä rajoittaa se, miten me häntä katselemme. Pero Él es inamovible. Mutta hän on muuttumaton. Él es constante. Hän on Él está pysyvä, aquí kestävä. esta Hän on mañana. tällä hetkellä. Si usted lo cree, un aplauso para saber que están aquí todavía. No se han ido. Jos uskotte sen, niin antakaa hänelle aplodit. Sí. Podía hablarles de muchas cosas más. Minä voisin kertoa teille monista asioista. De cómo el Señor nos guardó en medio de pruebas más difíciles que esa. Miten Herra varjeli meidät paljon suuremmissa koettelemuksissa kuin Cuando nämä, no mitä había me nadie que se pusiera al lado de un pastor, Dios se puso al lado de un Silloin pastor. kun ei ollut ketään, joka olisi ollut pastorin tukena, niin Herra oli siellä pastorin tukena. Cuando estábamos en un lugar solitario, Dios estaba allí dentro también. Silloinkin kun olimme tämmöisessä kovin yksinäisessä paikassa, niin sielläkin hän oli meidän kanssamme. Yo allá adentro y ella aquí afuera. Yo adentro y ella afuera. Minä siellä sisällä ja hän ulkopuolella. Sin embargo, Dios Minä templo, no? no, en otro lugar. Más difícil que el templo. Tämä, että minä sisällä ja hän ulkona, tarkoitti vankila. El Señor no tiene límites. Ei Herralla ole rajoituksia eikä rajoja. Porque allí dentro yo sentía la paz que sobrepasa todo entendimiento. Sillä vankilassakin koin sen suuren rauhan, joka menee ylitse kaiken Y ymmärryksen. el Dios poderoso sostuvo la familia. Ja sillä aikaa, kun minä olin poissa, niin Jumala piti huolta myös perheestäni. No nos dejó destruir. Hän ei antanut meidän tuhoutua. Y Él es el mismo en este día. Ja hän on sama tänä päivänä. Alabado es el Señor. ¿Están listos para oír un poquito la palabra? Oletteko valmiita kuulemaan vähän sanaa? Amén. Yo tengo una expresión de la Biblia que está quemando mucho mi corazón. Minulla on täällä semmoinen Raamatun kohta, joka polttaa sydäntäni. Es en el último libro de las Escrituras, Se on siellä ilmestyskirjassa, en el libro de Apocalipsis o Revelaciones, kappale 3, en el capítulo número 3. siis luku 3 ja jae 11. Hay una expresión allí que creo que es conveniente que le prestemos atención. Siellä on semmoinen lause tai ilmaisu, johon on hyvä kiinnittää huomioon. Y esta madrugada el Espíritu de Dios trajo a mi memoria algo de lo que le voy a hablar al final de esta prédica, que tiene que ver con ustedes aquí en Finlandia. Tänään aamulla Herra toi mieleeni ajatuksen teitä varten täällä Suomessa. Yo le di gracias a Dios porque Él me habló en esta madrugada Kiitän häntä siitä, että hän aamulla puhui y me habló de ustedes aquí en ja Finlandia. hän puhui minulle teistä. El versículo en cuestión es Apocalipsis 3:11. Siis 11 jae luku 3. Dice, he aquí yo vengo pronto, Minä tulen pian. retén lo que tienes, Pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, para que ninguno tome tu corona. ettei kukaan vie kruunuasi. No sé si el versículo de su Biblia en la traducción dice igual que la mía. En tiedä, sanoko teidän raamattunne se käännös aivan samalla lailla kuin tämä minun. Tässä sanotaan voiton seppele, mutta se oikeasti hänellä se on kruunu. Pero este versículo claramente nos dice el camino por donde debemos transitar. Mutta tämä jae kuitenkin selvästi kertoo meille, että mitä tietä meidän on kulkeminen. La expresión del maestro es aquí yo vengo pronto. Mestari sanoo siinä, minä tulen pian. Eso se constituye en la primera parada donde nos vamos a detener a predicar. Se on nyt se ensimmäinen pysäkki, johon pysähdymme kuulemaan. La segunda, sanaa. Ja toinen retén lo que tienes. on se, että pidä kiinni siitä, mitä sinulla on. Y la cuarta, Ja tercera, perdón, kolmas, para que ninguno tome tu corona. ettei kukaan vie kruunuasi. Ustedes quieren que oremos un poquito. Haluatteko, että vähän rukoilisimme? Pues nos ponemos de pie, por favor. Nostan ylös. Soberano Señor, te doy muchas gracias Kiitos
por Jesucristo, Jeesuksesta, el Kristuksesta, Hijo de Dios. Jumalan pojasta. Gracias por su palabra. Kiitos hänen sanastaan. Ella es la verdad. Se on totuus. Quiero pedir, Señor, Haluaisin pyytää que Herran, mientras exponemos, että sillä aikaa kun tu Espíritu Santo se mueva en este lugar. pyydän, että Pyhä Henkesi liikkuisi tässä Toque cada corazón. ja koskettelisi sydämiä. Y al terminar este culto, Ja sitten kun päätämme tämän kokouksen, ninguno de nosotros seamos iguales. kukaan meistä ei olisi Porque ennallaan, tú has estado con nosotros. koska sinä olet ollut meidän kanssamme. Llénanos, Señor. Täytä meidät, Herra. Llénanos, Señor. Täytä meidät. En el nombre de Jesús. Jeesuksen nimessä. Aleluya. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Aquí no levantan las manos, ¿verdad? Täällä ei nosteta käsiä. Aquí no adoran a Dios como Ettekö täällä palvo Jumalan Si kädet usted lo sienta, haga de libertad, ya no le obligo. Adore a Dios. Dígale, gracias Dios. Gracias Dios. Amén. Aleluya. Aleluya. Se kiittää ihan vapaasti. Aleluya. Nosotros tenemos una canción en Cuba Meillä on Kuubassa sellainen laulu, que dice, levanto mis joka manos, sanotaan, että nostan käteni, aunque no tenga fuerzas. vaikka ei minulla olisi voimaa. Levanto mis manos, Nostan käteni, aunque tenga 1000 problemas. vaikka minulla olisi 1000 ongelmaa. Cuando levanto mis manos, Kun nostan käteni, comienzo a sentir alan tuntea una unción voitelun, que baña mi ser. joka käy läpi koko olemuksen. Cuando levanto mis manos, Kun nostan käteni taivasta, comienzo a sentir el fuego. alan tuntea tulen. Por eso levanto mis manos Siksi nostan käteni delante del Señor. Herran edessä. Bendiga al Señor. Gracias Dios. Gracias Padre. Aleluya. Gracias Señor. Kiitos. Tú eres digno. Sinä olet arvollinen. Tú eres digno. Tú eres digno. Tú eres digno. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, pueden sentarse. Voitte istua. La escritura que hemos tomado hoy la traemos del libro de Apocalipsis o Revelaciones. Siis käsittelemme nyt tätä ilmestyskirjan 3. lukua ja 11 jaetta. Este libro de Apocalipsis o Revelaciones tiene una finalidad específica. Tällä ilmestyskirjalla on tietty päämäärä. En primer aspecto vino a traerle consuelo a un cristiano cautivo en una isla llamada Patmos. Ensiksikin se tuli tuomaan lohdutusta kristitylle Patmoksen saarella, eli Johannekselle. Juan, cautivo en la isla de Patmos, Johannes oli vankina siellä Patmos creyó tal vez ja hän ehkä luuli, que él había invertido mal su vida. Ehkä hän luuli sijoittaneensa elämänsä huonolla tavalla. Tehneensä huonon sijoituksen elämässään. Que Cristo se había ido, Jeesus oli noussut ylös. que todos los discípulos habían sido muertos. Kaikki opetuslapset olivat kuolleet. Y él quizás con 80 años, 100 años, estaba cautivo en una isla desierta. Ja hän ehkä 80-vuotiaana tai 100-vuotiaana on vankina siellä yksinäisellä saarella. Pero qué bueno es anunciar a las personas que aunque usted esté pasando por el desierto, Dios está cerca. Mutta miten hyvä on kertoa ihmisille, että vaikka olisitte siellä erämaassa, yksinäisessä erämaassa, niin Jumala on lähellä. Que no importa cuán difícil sea la circunstancia, Dios está allí. Ei ole väliä sillä, kuinka vaikeat olosuhteet ovat. Jumala on siellä. Que aunque parezca que la familia está sola, la familia no está sola. Dios está ahí. Vaikka perhe näyttäisi olevan yksin, niin ei se ole kuitenkaan yksin. Jumala on siellä keskellä. ¿Cuántos momentos difíciles no habrá pasado Juan en esa isla solitaria? Johannes varmasti koki monia vaikeita hetkiä siellä Patmoksen saarella. Pero no obstante aquel estaba pasando por pruebas. Mutta vaikka hän kävi siellä läpi koettelemuksia, El día del Señor él estaba buscando el rostro del Maestro. Herran päivänä hän etsi siellä mestarin kasvoja. Él testifica y dice, yo estaba en el Espíritu en el día del Señor. Hän todistaa siellä, että hän oli hengessään
Herran päivässä jo. Y quizás estaba allí pensando, meditando en todos los aspectos de su vida. Ehkäpä hän siellä mietiskeli elämäänsä. Pero cuando más abatido estaba, Mutta silloin kun hän oli synkimmillään, dice que masentuneimmillaan, él sintió una mano que se le posó encima. hän tunsi käden selässään tai olkapäillään. Bendita mano, ¿verdad? Siunattu käsi, eikö Las totta? manos perforadas, Haavoitetut kädet. las manos que él conocía, Kädet, jotka hän tunsi. las manos cariñosas. Ne hellät kädet. Y esa misma mano está sobre nosotros en este día. Ja se sama käsi on meidänkin elämämme yllä Y tänä él päivänä. sabe lo que tú estás pasando. Ja hän tietää Y koettelemuksessa, hän esa tietää mano se tilanteen, missä posa olet. sobre ti ahora mismo. Ja se käsi on sinunkin ylläsi. Y se posa con un propósito. Ja sillä on tietty tarkoitus. No es una mano drástica, Una mano. drástica para golpear. Se ei ole käsi, joka lyö. No es una mano para acusar. Eikä se ole myöskään syyttävä sormi. Eikä, No es se, una mano para alejar. eikä se ole käsi, joka työntää sinua pois. No es una mano para separar. Eikä se ole käsi, joka erottaa sinua. Es una mano de cariño. Se on rakkauden käsi. Es una mano para traer. Se on käsi, joka vetää Es una puoleensa. mano para consolar. Se on käsi, joka lohduttaa. Dice Juan, yo sentí una mano que me tocó. Johannes sanoi, että tunsin käden, joka kosketti minua. Y entonces, Ja silloin este libro de Apocalipsis se hizo claro tämä ilmestyskirja en el versículo 19 del capítulo 1. 19. 1.19. Como- Apocalipsis 1.19. Siis luku 1 ja 19. Dice, escribe las cosas que has visto, Sanoi, että kirjoita siis mitä näet. las cosas que son Se, mikä on nyt, y las cosas que han de ser después de ja ella. se, mikä on myöhemmin tapahtuva. Yo no sé cómo estarán interpretando el libro de Apocalipsis aquí en Finlandia. En tiedä, kuinka täällä Suomessa tulkitaan ilmestyskirjaa. El mundo se caracteriza ahora por estar muy moderno hasta en la interpretación de la Biblia. Maailma on tällä hetkellä hyvin moderno. Sí, moderno, todo está. Hyvin uuden aikainen tässä ilmestyskirjan tulkinnassa. Y las cosas que habíamos estudiado ayer, la gente dice que ya no son así. Ja se, mitä ennen opiskeltiin, niin nykyään sanotaan, että se ei olekaan enää. Yo me voy a sujetar a ese versículo Minä pidän nyt kiinni tästä para jakeesta, interpretar el libro de Apocalipsis. voidakseni tulkita ilmestyskirjaa. A Juan se demostraron, escribe las cosas que has visto. Johannekselle näytettiin asioita, hän Y kirjoittaa fue una asioita, joita hän näki. revelación gloriosa del Cristo de victoria. Se oli tällainen voitokkaan Jeesuksen Yo podía hablarle ilmestys. un poquito de esta realidad del Cristo victorioso. Voisin kertoa teille tästä voitokkaan Jeesuksen todellisuudesta. Pero voy a hacer un comentario nada más y enseguida sigo al punto donde debo llegar. Mutta kommentoin nyt vain lyhyesti. Muchas veces he visto aquí en Finlandia, en los pocos días que llevo, que tienen ahí en las paredes, aquí y allá, la figura de Cristo. Olen nähnyt nyt tänä lyhyenä aikana, jonka olen täällä Suomessa ollut, että ihmisillä on kotiinsa seinillä kuvia Jeesuksesta. La Iglesia Católica ha hecho muchas figuras de un Cristo en una cruz. Katolinen kirkko on tehnyt paljon kuvia Jeesuksesta ristillä. Y nosotros respetamos todo eso. Ja me kunnioitamme kaikkea tätä. Pero el Cristo que revela aquí la Biblia Mutta se Jeesus, jonka tämä ilmestyskirja no es un Cristo muerto, ei ole kuollut Kristus. no es un Cristo en una cruz, Ei ole ristillä roikkuva es Kristus, un Cristo resucitado, vaan ylösnoussut. un Cristo glorioso, un Cristo transformado, un Cristo de vida, Elävä Kristus. un Cristo diferente. Erilainen Kristus. Y ese es el Cristo que adoramos acá en esta Ja iglesia. häntä me palvomme tässä seurakunnassa. No es el Cristo que inspira terror, Emme sitä, joka pelottaa meitä, sino lleno de majestad. vaan sitä, joka on täynnä majesteettisuutta. Y de él dice el mismo libro de Ja Apocalipsis, tämä sama ilmestyskirja sanoo hänestä, porque tú eres digno että sinä olet arvollinen. de recibir la gloria, Sama la honra, ja kirkkaus, el imperio, valtakunnan, el poder, voiman. el honor, la gloria. Oh, gloria al nombre del Señor. Él es digno, Él es digno. Hän on arvollinen.
Y ese Cristo glorioso Ja tämä kunnian Jeesus puso su mano sobre Juan pani kätensä Johanneksen y le dijo, päälle. escribe las cosas que has visto. Ja sitten Johannes kertoi asioista, joita Y hän näki. enseguida le dice, escribe las cosas que son. Ja Jeesus sanoi hänelle, että kirjoita asiat niin kuin ne ovat. De lo que hemos entendido que es la historia de la iglesia, yo quiero hablar en este día. La historia de la iglesia. Haluan kertoa vähän seurakunnan historiasta. Y que en cada tiempo de la historia de la humanidad ha habido revelación de una de estas 7 iglesias. Jokaisena kristikunnan historian aikakautena on ollut ilmestyksiä näkyjä näistä jakeista. Pero después de estudiar estas 7 iglesias que están en Näistä Apocalipsis, 7 seurakunnasta, jotka on täällä ilmestyskirjassa. yo me afirmo en la convicción de la iglesia de Filadelfia, que es la iglesia de los últimos tiempos. Ja minä uskon, että tämä Philadelphia-seurakunta on näiden lopun aikojen seurakunta. Lea usted con calma y vea, mire si no se asemeja mucho lo que dice este libro de la iglesia de Filadelfia. Te voitte lukea tämän rauhassa kotonanne ja tarkkailla tilannetta, että eikö tämä muistuta tämän hetken seurakuntaa, Acerca de usted y de mí. meidän ja teidän seurakuntaamme. Dice, escribe al ángel de la iglesia de, estoy leyendo el versículo 7, Tosi 7. sí, 3:7. ¿Sí? Escribe el ángel de la iglesia de Filadelfia. Philadelphian seurakunnan enkelille kirjoita. Esto dice el santo, Näin sanoo pyhä el verdadero, ja tosi, el que tiene las llaves de David. Daavidin avaimen haltija, Las llaves. avainten haltija. Dice que el que cierra y ninguno abre. Y abre y ninguno cierra. Hän, joka avaa, tai hän, jonka avaamaa ovea ei kukaan sulje, hän, joka sulkemaa ovea ei kukaan avaa. No le da gloria a Dios porque Cristo tiene las llaves. Kiitetään Jumalaa siitä, että Jeesuksella on avaimet. Otra vez las llaves. Taas avaimet. Y cuando Él abre, Kun hän nadie avaa, puede cerrar. ei kukaan voi sulkea. Cuando Él cierra, nadie puede abrir. Kun hän sulkee, kukaan voi avata. Es bueno que digamos esto a raíz de la conferencia de misiones en Helsinki. On hyvä, että mainitsemme tämän sen lähetyskonferenssin. Todos estamos preocupados porque los países se están cerrando. Siellä kaikki ovat huolissaan siitä, että monet maat sulkeutuvat Pero evankeliumilta. el Cristo que quiere entrar en esos países tiene una llave. Mutta Jeesus, joka haluaa astua näihin maihin, hänellä on avain. Y cuando Él abre, nadie puede cerrar. Ja kun hän avaa, niin ei kukaan sulje. Cuando Él cierra, nadie puede abrir. Yo le doy la gloria al Señor. Gloria a Dios. Kukaan ei voi avata. Y Él tiene la llave. Hänellä on avain. Él tiene la llave de tu vida. Ja hänellä on sinunkin elämäsi Él avain. tiene la llave de la iglesia. Hänellä on seurakunnan Usted avain. no ve cómo los hogares se están cerrando. Hogares se están cerrando. Kun kodit suljetaan. Antes ustedes podían tocar a la puerta y darle un tratado o darle una Biblia. Aikaisemmin saatoitte koputtaa oven ja antaa ihmisille traktaatin tai raamatun. Pero si usted va a hacer eso ahora, a lo mejor le da un tiro. Digo, en Mutta Estados Unidos. Jos nykyään teette tämän, niin saatte ehkä No, kuulan kalloon, ne ainakin Yhdysvalloissa. digo, aquí se puede hacer. Voidaanko täällä tehdä sitä? Aquí Kyllä lo voidaan. hacen, aquí Kyllä lo Suomessa vielä voi koputtaa ovelle ja jakaa traktaatin. Todavía. Sí, se puede. Ah, pues aprovechen el tiempo. Eli käyttäkää aikaa sitten hyväksenne, Porque en otros países no se puede hacer. koska on paljon maita, joissa sitä ei voida tehdä. La gente se cerró. Ihmiset ovat sulkeutuneet. Todo el mundo se está cerrando. Kaikki kansa Pero sulkeutuu, Cristo tiene la llave. mutta Jeesuksella on avaimet. Cuando Él abre, nadie puede cerrar. Alabado su nombre. Niin kukaan ei voi sulkea. Y sigue diciendo a la iglesia, Sitten siinä sanotaan vielä yo seurakunnalle. conozco tus obras. Minä tiedän sinun tekosi. Tienes poca fuerza. Sinulla on vähän voimaa. Sinun voimasi ovat vähäiset. Hay poca fuerza. On vähän voimaa seurakunnissa. La iglesia evangélica no es una iglesia que tiene millones. Evankelinen seurakunta, maailmanlaajuinen evankelinen seurakunta ei ole seurakunta, jolla on miljoonia. Ei ole rikas seurakunta aineellisesti. Siempre hay que hacerlo todo con sacrificio. Kaikki täytyy aina tehdä uhraten. Quizás hay que buscar ofrendas.
Ehkä täytyy etsiä lahjoituksia, ayuda de diferentes formas. erilaisia tapoja hankkia rahaa. Si necesitamos un piano, Jos tarvitsemme pianon, si necesitamos un edificio, jos tarvitsemme si temppelin, necesitamos asiento, jos tarvitsemme tuoleja. todo es un sacrificio. Kaikki maksaa ja on vaikea hankkia. Hay mucha gente rica en el mundo. Maailmassa on paljon rikkaita ihmisiä. El Banco Financiero Mundial, Europa, no sé cuántas cosas de estas. Euroopan talouspankki. No tiene Banco Europa. No tiene Banco Europa. Eikö Euroopalla ole jotain tällaista pankkia? Varmasti on. Mucho dinero. Paljon Pero la rahaa siellä. iglesia de Cristo no. Mutta Kristuksen seurakunnalla ei ole. Cristo sabe que somos pobres. Hän tietää, että me olemme köyhiä, Porque Él fue pobre también. sillä hänkin oli köyhä. Amén. Y Él tiene todo bajo su control. Ja hänellä on kuitenkin kaikki hallinnassa. Sin embargo, hay que pasar por pobreza y dificultad para hacer su obra. Siitä huolimatta meidän täytyy kestää monennäköisiä kärsimyksiä ja puutetta, kun teemme hänen Yo conozco ammattimansa tus työtä. obras. Minä tunnen sinun tekosi. Y ahí sigue dando aliento a la iglesia de Filadelfia. Ja sitten Jeesus rohkaisee sitä Hasta Filadelfian que seurakuntaa, llegamos al versículo en cuestión. kunnes päädymme siihen jakeeseen, El versículo 11. tänne 11. Ahí cambia la expresión del maestro. Siinä mestarin ilmaisutapa muuttuu. Y mirando a esa iglesia, Katsoen sitä Filadelfian le seurakuntaa. dice, yo vengo pronto. Hän sanoo, minä tulen pian. Yo vengo pronto. Minä tulen pian. Y la iglesia debe saber que Cristo viene pronto. Seurakunnan täytyy tietää, että Jeesus tulee pian. ¿Ustedes creen que Cristo viene? Tunnette, tai uskotteko, että hän tulee pian? La verdad. Es que estoy en Finlandia, es que en Cuba gritamos cuando... Niin, että jos me oltaisiin Kuubassa, niin ihmiset huutaisivat. Sí, perdone, es que no me doy cuenta. Ja anteeksi, että nämä on näitä La kulttuuria. diferencia, un poquito de cultura, sí, yo sé. Pero sí, Cristo viene pronto. Siis Jeesus tulee pian. Algunos dicen, pero yo oigo eso hace tiempo. Jotkut voivat sanoa, että mutta minä olen koko ikäni kuullut tätä. Pero es que ustedes no están oyendo que los años del cosmos se cuentan diferentes. Mutta ette ole kuulleet siitä, että avaruuden vuodet lasketaan eri lailla. Avaruudessa on eri aika kuin täällä. Años luz y todas esas On cuestiones. valovuosia ja on kaikenlaisia tapoja laskea vuosia. Yo salí de allá de Cuba Minä y lähdin sieltä Kuubasta. era un día y cuando llegué aquí era otro día y ya a las 10 de la mañana. Silloin oli eri päivä kuin silloin, kun saavuin tänne Suomeen. Y yo miraba ahí un televisor que tiene el avión. Katselin siellä lentokoneessa sitä pientä televisioa, mikä siellä on. Dice, falta tantos kilómetros y nada más nos quedan 50 minutos. Siinä sanottiin aina, että vielä niin ja niin monta tuhatta kilometriä ja niin monta 10 minuuttia. Y yo medía eso con la máquina y eso donde yo monto y digo, no es igual. Ja siellä mittailin sitten aikaa ja huomasin, että se on eri aika. Había una diferencia. Oli eroa ajassa. En la cuenta de Dios, Jumalan la cuenta de Dios laskuissa es diferente a las cuentas de nosotros. Jumalan aika on eri kuin meidän aikamme. Dios no quiere que ninguno se pierda. Hän ei halua, että kukaan menehtyisi. Él tiene paciencia en su venida. Hän on kärsivällinen. Pero tan cierto como que estamos en Finlandia en esta mañana, Mutta yhtä varmaa kun on se, että olemme täällä tänä aamuna. Cristo vendrá otra vez. Jeesus tulee toisen kerran. Cristo viene Hän tulee pian. y debemos estar esperando. Ja meidän täytyy odottaa häntä. ¿Espera usted? Odotatko sinä? Yo le espero todos los días. Minä odotan joka päivä. Todos los días. Joka päivä. El mundo no tiene nada que ofrecernos Ei maailmalla ole para quedarnos tarjottavaa aquí. meille, jotta jäisimme tänne. Algunos que tienen riqueza piensan que sí, pero nosotros no tenemos nada por qué permanecer aquí. Jotkut, joilla on rikkauksia, ehkä haluaisivat jäädä tänne, mutta meillä ei ole mitään, minkä tähden jäädä tänne. El ambiente está contaminado. Ilmasto tai ilma on saastunut. Dicen que las aguas se están contaminando. Vedet ovat saastuneet. La tierra no está dando todo el fruto que debe dar. Maaperä ei enää anna kaikkia niitä hedelmiä, mitä sen pitäisi. Hay problemas aún entre los seres humanos. Ihmisten välillä on valtavia ongelmia. Ahora dicen que la superpoblación de la tierra es tan grande que va más a prisa que lo que podemos nosotros resistir. Maailma on ylikansoitettu ja kansoitettu yli koko ajan vaan enemmän.
Cristo sabía todo esto. Jeesus kyllä tiesi kaiken tämän. Y Él ama a su iglesia. Hän rakastaa seurakuntaa. Él va a venir a buscar a su iglesia y nos va a llevar a un lugar mejor. Ja hän vie meidät parempaan Crea esto en esta mañana. Anímese en esa verdad. Innostukaa tästä Y totuudesta. manténgase firme en la realidad de que Cristo viene otra vez. Pysykää innostuneena siitä tiedosta, että Jeesus tulee toisen kerran. Él prometió y no va a mentir. Hän lupasi eikä hän valehtele. Cristo nunca dijo una mentira. Hän ei koskaan sanonut valhetta. Y Él dijo, yo vengo. Ja hän sanoi, että minä tulen. Voy pues a preparar un lugar, Minä menen valmistamaan teille sijaa. pero voy a volver. Mutta tulen takaisin. Y yo le estoy esperando. Ja minä ainakin odotan Y häntä. usted le está esperando también. Odotatteko tekin? Amén. Sí, Él viene. Él viene. Dice, he aquí yo vengo. Hän sanoi, että minä tulen. Vengo pronto. Tulen pian. Segundo, Ja sitten toiseksi, retén lo que tienes. pidä se mikä sinulla on. Y aquí me tengo que detener con ustedes. Tässä minun täytyy pysähtyä vähän. Porque este es el corazón de la razón de predicar aquí esta Koska mañana. tämä on syy, miksi saarnaan täällä tänään. La pregunta lógica que yo tengo que hacerme al oír esto es, ¿qué yo tengo? Looginen kysymys, jonka joudun tekemään itselleni, on se, että mitä minulla on, mikä pitää säilyttää. ¿Qué tiene la iglesia? Mitä seurakunnalla on, mikä pitää Usted se säilyttää? ha preguntado alguna vez, ¿qué tiene usted? Oletteko joskus kysynyt itseltänne, mitä teillä on, Que Dios quiere que usted lo retenga. jonka Jumala haluaa teidän pitävän itsellänne? Se retén lo que tienes. Retén lo que tienes. Pidä se, mikä sinulla ¿Qué on. tiene? Mitä sinulla on? Si estuviera hablando en español con gente de habla española o de habla cubana, le dejaba que me dijeran qué tiene. Yo le dejaba. Niin, jos nyt puhuisin espanjaksi kuvalaisille tai espanjalaisille, niin he kertoisivat, mitä heillä on. Pero no quiero ponerlos a ustedes en ese problema, en ese dilema. Mutta en nyt halua panna teitä tämmöiseen kiusalliseen tilanteeseen. Porque algunos creen que la iglesia o el evangelio es algo de filosofía vacía, Jotkut sin luulevat, sentido. että seurakunta ja tämä uskovan elämä on semmoista tyhjää filosofiaa. Y que solamente aquellos que tienen fe están ahí dentro por esto o aquello, lo otro, no sé. Ja että ne, jotka siellä seurakunnassa ovat ja häärivät, että ne ovat siellä jonkun takia, jonkun kumman jutun takia. Tal vez algunos cristianos seamos culpables porque hemos convertido la iglesia en un club de gente exclusiva. Ehkäpä jotkut meistä kristityistä olemme syypäitä siihen, että olemme tehneet seurakunnasta ikään kuin semmoisen sosiaalisen kerhon. Yo voy a respetar el frío de su país que le obliga a ustedes poner ventanas y demás, pero el evangelio es para ser proclamado. Kunnioitan tätä Suomen kylmyyttä ja tiedän, että teidän täytyy panna seinät ja ikkunat tuohon ulkotilan ja sisätilan väliin, mutta evankeliumi on tarkoitettu julistettavaksi ulkona. Para ser proclamado. Se on tarkoitettu julistettavaksi. Fíjense qué grado de importancia tiene esto. Yo era pastor de una iglesia algo así como de este tamaño, un poquito, sí, así como este Minä olin tamaño, erään kerran paimenena tämän kokoisessa seurakunnassa allá en La Habana. siellä Havannassa. Y tenía como 200 personas que venían a la iglesia. Kokouksiin tuli noin 200 ihmistä. Entonces yo prediqué y empezó el avivamiento. Saarnasin siellä ja herätys alkoi. El avivamiento empezó por todo el país y llegó hasta a la iglesia donde yo era pastor. Herätys oli alkanut siellä jo muualla, sitten se tuli sinne meidän seurakuntaamme. ¿Ustedes quieren avivamiento? Onko teillä herätystä? No quieren avivamiento. Ustedes quieren avivamiento. Että haluatteko tekin herätystä? Amén. Eso pensé. Joo, traduje mal. Yo dije, no, ya estamos en el cielo aquí. Minä ajattelin tässä hetki, että olemmeko me jo taivaassa. Necesitamos que siempre haya Me avivamiento. tarvitsemme sitä, että on aina herätystä. Pero llegar al avivamiento equivale a que va a cambiar todo, Mutta jotta herätys tulisi, niin täytyisi muuttaa va a kaikki. cambiar muchas cosas. Monien asioiden täytyy muuttua. La liturgia. Liturgia. No, cuidado. Amén. Olkaa tarkkana sen kanssa. Porque yo tenía la congregación así, muy sabrosa, muy agradable. Yo tenía cerca de 40 músicos en la iglesia. Minulla oli semmoinen oikein herkullinen seurakunta ja meillä oli 40 muusikkoa siinä. Cantaban, He lauloivat. una maravilla. Lauloivat aivan ihmeellisesti. Pero llegó el avivamiento. Mutta sitten tuli herätys. Y el primer día
que viene un evangelista a predicar a mi iglesia. Ja päivänä, jolloin ensimmäinen evankelista tuli saarnaamaan sinne seurakuntaani, El culto debió empezar a las 8 kokouksen piti alkaa 8:00. y a las 6 de la tarde los diáconos que vinieron para organizar la iglesia me dijeron, pastor, fueron a mi casa el pastor. Ja 6:00, kun diakonit tulivat sinne valmistelemaan tilannetta, niin he tulivat kotiin ja sanoivat, että pastori, ¿Qué vamos a hacer ahora? mitäs nyt teemme? Digo, ¿por qué? Ja minä ihmettelin, että miksi? Dice, la iglesia está llena. Seurakunta tai siis se temppeli on jo täys. ¿Cómo llena? Miten se näin nopeasti tuli täyteen? Dice que está llena, Se pastor. on aivan täys, pastori. Está llena. Täys. Ei voi olla täydempi. ¿Y esta gente quiénes son? Los miembros vinieron temprano. Ja keitä nämä ihmiset oikein ovat? Dicen, no, Ovatko ne jäseniä? no son miembros. Eivät he ole jäseniä. Son gente de la calle. Ne ovat ihmisiä kadulta. Vamos a ver qué pasa. Katsotaanpa nyt sitten, mitä tapahtuu. Cuando el pastor quiso entrar por la puerta, Kun pastori halusi astua sisään ovesta, estaba tan llena que yo no pude entrar. siellä oli niin täyttä, etten päässyt sisään. ¿Ven usted? Ni el pastor puede entrar a la Ei iglesia. pastorikaan enää mahtunut seurakuntaan. Yo tuve que dar la puerta atrás de la iglesia Piti kiertää takakautta y por una puerta entré ahí para ver. ja tulla sisään takaovesta. Y yo, permiso, tuve que pedirle permiso porque la plataforma estaba llena de personas. Piti pyytää siinä anteeksi ohikulkiessani, koska se etuosakin oli niin täynnä väkeä. Donde estaban los músicos estaba lleno de Siellä, personas. missä muusikot soittivat, niin se oli aivan tupaten täynnä väkeä. ¿Qué hacen todas estas personas aquí? Ja minä ihmetin, että mitä ihmettä nämä kaikki Dicen que queremos oír la Biblia, He sanoivat, että he haluavat kuulla raamattua. pero aquí no hay miembros. Todos son gente nueva. Mutta eiväthän nämä ole jäseniä, siis nämä ovat kaikki aivan uusia ihmisiä. ¿Dónde voy a poner a los miembros cuando Mihin vengan? minä sitten ne seurakunnan jäsenet panen, kun he tulevat? ¿Dónde están los asientos del señor González? Missä on herra Gonzalesin istuin ¿Dónde está el asiento del señor Pérez? tai Peresin istuin? No hay asiento para Ei ninguno de ole ellos, tilaa enää varsinaiselle seurakunnalle, porque el templo se llenó. sillä temppeli täyttyi. Eso es avivamiento. Se on herätystä. Usted necesita un avivamiento Ja aquí tekin en este tarvitsette lugar. sitä tällä Un paikalla. avivamiento de Dios. Jumalan tuomaa herätystä. El resultado fue que cuando la iglesia creció tanto, tuve que irme para lo que ustedes llaman el parqueo aquí. Nosotros no decimos parqueo porque no tenemos carro. Lopulta sitten emme enää mahtuneet sinne temppeliin ja meidän täytyy sitten vallata se parkkialue, vaikka me emme nimitä sitä parkkialueeksi, koska meillä ei ole autoja. Lo que tenemos es un espacio ahí vacío. Se on vaan semmoinen tyhjä tila siellä. Y yo tuve que sacar toda la congregación para afuera. Ja minun täytyy viedä koko seurakunta sitten ulos sinne Entonces parkkialueelle. cantamos. Ja me lauloimme siellä. Las personas pasaban Ja ihmiset siinä ohi kulkiessa Se detenían. ja he pysähtyivät katsomaan ja kuuntelemaan. 5 veces las autoridades vinieron. Ja sitten alkoivat tulla viranomaiset. Ese es el cuento de otra ocasión. Se on sitten jo toisen tilaisuuden kertomus. Pero ahí empezó a expandirse el evangelio en esa esquina. Mutta siellä evankeliumi alkoi levitä. Y oiga lo que dijo una persona. Una persona dijo así: Ja eräs henkilö siellä sanoi näin. ahora es que yo sé por qué esa gente se reúnen ahí. Että nyt ymmärrän, miksi nämä ihmiset kokoontuvat tänne. Yo creía que eso era un club exclusivo, Minä luulin, että tämä on semmoinen eksklusiivinen klubi, de un grupo de personas. joidenkin tietyn ryhmän Pero yo no ihmisten. sabía que esto era para ser proclamado. Mutta en tiennyt, että tämä oli evankeliumin La julistamistilaisuus. iglesia de 200 personas se convirtió en iglesia de 1000 personas. Ja se 200 henkilön seurakunta muuttui 1000 ihmisen seurakunnaksi. Y desde allí se abrieron muchas misiones. Ja sieltä sitten avautui lähetystyötä Kuuban sisään. 64 miembros de esa iglesia se fueron a servir a Dios en el ministerio. 64 ihmistä siitä seurakunnasta lähti palvelemaan Herraa muualle, muihin kyliin ja kaupunkeihin. Eso es avivamiento. Se on herätystä. Cuando todo el mundo en la iglesia tiene que predicar. Se, että kaikki seurakuntalaiset Pero a saavat. veces tenemos esto como exclusivo. Mutta joskus tämä on meillä niin kuin tällainen meidän keskeinen kerho. Las personas se ponen allá en Cuba, aquí no, yo sé que aquí no hay problema en esto. Siellä Pero Kuubassa allá en Cuba antes se ponían malcriadas las personas, molestos porque el pastor predicaba muy largo.
criado. Bueno, molesto. Se quejaba. Joskus sielläkin kyllä ihmiset sitten valittivat, kun pastori saarnasi oikein pitkään. En tiedä, miten teillä täällä Suomessa. Y decía yo no voy a ir, el pastor predica muy Sanoivat, largo. että en minä nyt jaksa mennä sinne, kun se saarnaa niin pitkään. El otro decía, el músico ese. No. Siempre había una queja. Ja aina siellä joku valitti jostain. Y siempre había una razón. Y es que esos bancos ya están bien. Penkitkin on niin kovia. Siempre había un motivo. Aina oli joku syy vähän valittaa. Pero cuando el Espíritu de Dios se mueve, Mutta sitten kun Jumalan henki alkoi liikkua, todo cambia. kaikki muuttuu. Todo cambia. Kaikki muuttuu. Todo cambia. Hoy día el lugar más agradable para asistir en La Habana es a la iglesia. La más agradable. El más agradable para ir es la iglesia. Tänä päivänä se seurakunta on se kaikkein miellyttävin siellä Havanassa, siis se kaikkein mukavin seurakunta. ¿Qué tienes? Mitä sinulla on? Volvemos al punto. Palataan tänne tekstiin. ¿Qué tenemos? Mitä meillä on? Permítame hacerle esta reflexión rápida. Sallikaa minun vielä yksi kommentti. Yo no sé cómo las personas aquí se convierten. En tiedä, millä tavalla ihmiset täällä Suomessa tulevat uskoon. Pero yo le voy a decir lo que yo voy a usar la forma que yo veo, que yo conozco. Mutta käytän sitä tapaa, jonka itse tunnen. O bien porque alguien predicó y usted aceptó a Cristo como su Salvador. Joko niin, että joku saarnasi ja te otitte vastaan Jeesuksen pelastajana. O porque usted le habló a otra persona en su casa y dijo yo acepto y usted lo dijo a Cristo. Tai että joku, una persona, Aceptó a Cristo en casa y usted oró por él. Joku otti Jeesuksen vastaan kotonaan, kun te rukoilitte hänen puolestaan. En la forma que sea. Oli se tapa sitten mikä hyvänsä. El día que usted sinceramente aceptó a Cristo, Kun se päivä, jolloin vilpittömästi otin Jeesuksen vastaan, hizo presencia el Espíritu Santo. Hizo acto de presencia ja hänen pyhän henkensä voiman. y tomó tu alma, tomó tu ser Ja hän valtasi sinun sielusi y lo pasó por el lavacro de la sangre de Jesucristo. ja puhdisti sen verellään. El Espíritu Santo lo pasó a usted por la sangre de Cristo. Pyhä henki silloin pesi sinut puhtaaksi Jeesuksen verellä. Y quitó todos sus pecados. Ja hän otti pois kaikki sinun syntisi. Lavó su alma Pesi sinun sielusi puhtaaksi. y lo hizo más blanco que la Ja nieve. hän teki sen vielä valkeammaksi kuin tuo lumi, Dice Isaías 1:18. sanoi Jesajan kirjassaan. Lo hizo más blanco que la nieve. Lunta Lo valkeammaksi. purificó. Hän puhdisti sen. Alabado el nombre del Señor. Olkoon ylistetty. Y desde ese día usted ahora es un hijo o una hija de Dios. Ja siitä lähtien olet Jumalan poika tai tytär. Dicen Jumalan amén lapsi. a eso. Sanotteko aamen siihen? Amén. Le estoy predicando a cristianos, ¿verdad? Niin. Ajá. Amén. Amén. Eso Saadaan pasó kristityt. conmigo y pasó contigo. Y Tapahtuuko contigo. se tapahtui minulle ja se Y tapahtui contigo. sinulle ja sinulle. Y contigo. Cristo nos lavó con su sangre. Jeesus pesi meidät puhtaaksi verellään. Ya no somos más pecadores. Emme ole enää niitä syntisiä. Y antes, cuando el Espíritu de Dios hizo eso, Ja kun Jumalan henki teki tämän työn, te regaló la salvación. hän lahjoitti sinulle pelastuksen. ¿Tienes la salvación? Onko sinulla pelastus? Algunos me están contestando, me tienen en duda si tengo que predicar evangelismo de arrepentimiento. Epäilen tässä vähän, että pitääkö minun julistaa parannuksen evankeliumia, parannuksen teon evankeliumia. ¿Usted tiene salvación? Onko teillä pelastus? Amén. Gloria a Dios. El Espíritu te dio la salvación. Siis Pyhä Henki antoi pelastuksen. Pero antes de tu irte, antes de irse, Mutta ennen kuin hän lähti, Él te dijo, tú eres un hijo de Dios. hän sanoi sinulle, että olet Jumalan lapsi. Dice Juan 1, Niin Johannes 1 sanoo, los versículos 12 y 12, hasta los suyos vino. että hän tuli omiensa Y los tykö, suyos no le recibieron. mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä Mas a vastaan. todos los que le recibieron, Mutta kaikille niille, jotka ottivat a hänet los que vastaan, creen en su nombre, jotka uskovat hänen nimeensä, les dio el poder niille hän antoi voiman de ser un hijo de Dios, olla Jumalan lapsiksi, una hija de Dios. Jumalan
Jumalan pojaksi. Usted es un hijo de Dios. Sinä olet Jumalan lapsi. Amén. Usted aceptó eso. De manera que te dio salvación. Siis hän antoi sinulle pelastuksen. Te declaró un hijo de Dios. Ja hän julisti sinut Jumalan lapseksi. Y desde ese momento te justificó. Ja sillä hetkellä hän Te vanhurskautti dejó la sinut. justificación. Hän vanhurskautti sinut. Y ahora tú no tienes por qué estar siempre apocado. Eikä sinun tarvitse nyt olla aina näin Usted está murheellinen. justificado por Dios. Sinähän olet Jumalan vanhurskauttama. Justificado pues por la fe. Uskon kautta. Tenemos paz para con Dios. Ja sinulla on rauha Jumalan kanssa. Cada vez que caminamos día a día, Kun me kuljemme päivittäin, el Señor nos mira no como con el padre que tiene el cinto aquí para pegarle, no. Jumala katsoo meitä niin kuin hänellä olisi koko ajan se vyö siellä selän takana, jolla lyödä meitä. Él le mira a usted como un hijo. Hän katsoo teitä niin kuin omia lapsiaan. ¿Y qué padre no comprende al hijo? Ja mikä isä ei ymmärrä lastaan Y le echa el brazo. ja auta häntä. Digo, ese es padre normal, porque hay padres Niin anormales. onhan epänormaalia isiä, mutta normaali isä tekee näin. Y le echa el brazo al hijo. Ja hän ottaa poikansa tai Y se lapsensa siente suojelukseen. orgulloso del hijo. Ja hän on myös ylpeä lapsesta. Ese es mi hijo. Tämä on minun poikani. Esa es mi hija. Tämä on minun tyttäreni. Y como eso lo exhibe. Ja sitten hän esittelee. Y el Dios del cielo ahora está exhibiendo a sus hijos aquí en esta iglesia. Le está exhibiendo. Ese es mi hijo que va ahí. Esa es mi hija que va ahí. Ja siellähän taivaassa ikään kuin näyttää pyhille, että tuolla on minun lapseni, minun poikani, minun tyttäreni. Usted es diferente. Te olette erilaisia. Así que usted está salvado. Te olette siis pelastuneita. Usted está, que es un hijo. Olette lapsia. Usted está justificado. Vanhurskautettuja. Usted está santificado. Pyhitettyjä. La santidad de Dios está en usted. Jumalan pyhyys on La teissä. sangre de Cristo nos limpió de todo pecado y de toda maldad. Jeesuksen veri puhdisti meidät kaikesta synnistä, menneistä ja tulevista. Ahora usted no es un hijo, una hija de maldición. Ette ole enää kirouksen lapsia. Usted es un verdadero hijo de Dios. Olette todellisia Jumalan lapsia. Y Él te hizo más que vencedor. Ja hän teki teistä enemmän kuin voittajia. Amén. Amén. No camine ya más. Eli älkää enää kulkeko näin niin kuin hän näyttää. ¿Quién concibe a un hijo de un rey caminando así? Hijo de un rey, un príncipe. Hän olette kuninkaan lapsia, ruhtinaan lapsia. Un príncipe camina como un príncipe. Ruhtinas kävelee pää Yo pystyssä. soy el hijo del Minä rey. olen hänen poikansa, hänen Yo soy tyttärensä. el hijo del rey que está en el cielo. Kuninkaan poika ja tytär. Amén. Amén. Aleluya. Aleluya. Amén. Halleluja. Todavía puedo seguir predicando. Vieläkö saan jatkaa saarnaamista? Joo, palaa vaan. Ahí sí. Siis, Hay una historia un poquito conmovedora. on semmoinen vähän liikuttava El kertomus. tiempo de la esclavitud allá por mi país. Silloin orjuuden aikana siellä maassani Trajeron el grupo de esclavos tuotiin ryhmä orjia. y todos los demás esclavos estaban recogidos. Ja kaikki muut orjat oli tälle vähän kasassa. Pero ese caminaba derecho. Mutta oli yksi, joka kulki pää suorana. Y entonces el amo, el dueño de la finca, preguntó, ¿y por qué él camina Ja diferente? maatilan isäntä kysyi, että miksi tämä yksi orja kävelee ¿Por näin qué eri que él lailla. actúa distinto? Miksi hän toimii eri lailla. Y se acercó uno y le dijo, ¿por qué? Ja hän lähestyi orjaa ja kysyi, että miksi. Porque ese es el hijo del rey, de su tribu. Sillä vastaus oli, että hän on oman heimonsa kuninkaan poika. Y aunque él está ahora en esclavitud, él sigue caminando con la dignidad de un príncipe. Ja vaikka hän on nyt orjana, niin hän kävelee edelleenkin kuninkaan pojan arvokkuudella. Y aunque estamos en esta tierra sujetos a problemas Ja vaikka me olemme täällä maailmassa alistettuna monennäköisille y hay ongelmille, muchas dificultades, monennäköisille vaikeuksille, tú y yo somos hijos del Rey soberano. olemme Y Él es kuninkaan nuestro Señor. aplodit Vamos Herralle. a actuar como hijos del Rey. Käyttäydytään, ollaan niin kuin kuninkaan lapset. Aleluya. Aleluya. ¿Puedo seguir predicando? Vieläkö saan vähän kasaan? Amén. Algunos piensan mantener su postura
Aikovatko jotkut edelleenkin olla näin? Pero el día que Cristo llamó a Bartimeo, el ciego, Sinä päivänä, kun Jeesus kutsui Bartimeuksen, sokean, ¿sabe qué pasó? muistatteko, mitä tapahtui? Bartimeo estaba pidiendo limosna y ciego, oh, una limosna. Bartimeo siellä kerjäsi armopaloja. Y alguien le dijo, ahí viene Jesús. Joku sanoi hänelle, että nyt Jeesus tulee. Y él empezó, Jesús, Ja hän Jesús. alkoi huutaa, Jeesus, Jeesus. Y algunos, cállate, Jotkut sanoivat hänelle, että ole hiljaa. no grites, ciego, Älä huuda, sokea. quédate quieto. Pysy aloilla. Jesús, Ja Bartimeus Jesús. vain jatkoi huutoa. Su momento de esperanza Se oli venía hänen llegando. toivonsa hetki, joka lähestyi. ¿Y sabe qué? Tiedättekö mitä? Se detuvo toda la marcha de toda la multitud. Ja hän sai koko väenjoukon liikkeen pysähtymään. Porque Jesús lo había escuchado. Sillä Jeesus oli kuullut hänen äänensä. Jesús siempre escucha. Jeesus kuulee aina. Él tiene oídos para oír el que tiene fe. Hänellä on korvat, joilla kuulla. Y cuando dijo aquel Jesús, Ja kun hän kuuli tämän huudon, alguien le dijo, oye, el maestro te llama. joku sanoi Bartimeukselle, että kuule, Kielto. mestari kysyy sinua. Él botó la capa. Hän heitti sen viittansa, siis se La Bartimeus, capa de ciego. sokean henkilön viittansa, La capa de pobreza. köyhyyden viittansa. Él la botó. Hän heitti sen ¿Por qué? pois. Miksi? Porque Jesús lo llamó. Koska Jeesus kutsui häntä. Halleluja. Que Jesús lo llamó. Jeesus kutsui häntä. Suelta la tristeza. Päästä sinäkin irti Suelta ya la pena. Heitä pois. Y levántate como el hijo del rey. Nouse kuninkaan. Camina con la dignidad del hijo del rey. Ja kulje pääpystyssä Aleluya. niin kuin kuninkaan Yo lapsen siento sokea. deseo de dar salto aquí. Minä tunnen tässä nyt aivan tarvetta hyppiä. Amen. Halleluja. Aleluya. Le estoy hablando a los hijos del rey. Minähän puhun tässä kuninkaan lapsille. Amen. Camina como él. Kulje niin kuin hän. No, no. ¿Qué tienes? ¿Qué Mitä tienes? sinulla on? Toda la honra del Cristo. Sinulla on Jeesuksen koko Toda la kunnia. sangre que Él vertió por ti y por mí. Se veri, jonka hän vuodatti sinun ja minun tähteemme. Somos candidatos a un palacio celestial, Me olemme taivaallisen palatsin kandidaatteja, donde las calles son de oro y el mar es de cristal. missä kadut ovat kultaa ja meri kristallia. Ahora estamos en estas miserias, Nyt olemme vielä tässä kurjuudessa. pero un día no va a ser igual. Mutta eräänä päivänä tämä loppuu. Lo dijo, lo pudo hacer. Pudo. Siis, Aleluya. ¿Qué aceptan otra ilustración? vieläkö kestätte yhden tämmöisen kuvauksen? Joo. Hace una seña para parar, pastor, me dice, ya Ja está sitten, bueno. että pastori nostakoon sitten käteensä, kun ei enää No. jaksa kuunnella. Ei, kun mä lähden kotiin. Levanta la mano, sino que se va a casa. Si el pastor se va, yo me quedo predicando a Jos vosotros. pastori lähtee, niin minä saarnaan teille vielä. Pero ahí hay una anécdota acerca de un gallinero, un pollero, donde ponen muchos pollos. Tämä on nyt tämmöinen kuvaus tai kertomus Kanadasta. No se sabe cómo un día nació en un gallinero un pollo muy diferente. Siellä Kanalassa eräänä päivänä syntyi hyvin erilainen tämmöinen broileri, tämmöinen kananpoika. No era bonito, Se ei ollut ollenkaan kaunis. era más grande que los otros. Se oli suurempi kuin muut. Y todo el mundo, todas las gallinas, el gallo, Ja kaikki nokkivat sitä. y él corría, Ja se juoksi siellä y ympäriinsä. corría para el otro lado. Juoksi muualle ja yritti päästä karkuun. Caminaba por el pollero. Y los pollos, Ja ne muut kananpojat siellä säikkyivät sitä. hasta un día que empezaron a salirle a ese pollo una pluma muy brillante. Kunnes eräänä päivänä sillä alkoi kasvaa tämmöiset oikein loistavat sulat ja höyhenet. Y ese polluelo caminaba diferente, Ja se kananpoika kulki eri lailla. vivía diferente, Se koko olemus oli erilainen. comía diferente, Se söikin eri lailla. se comportaba Se distinto. käyttäytyi eri lailla. Ya estaba grandecito. Se oli just aika iso. Y por allá arriba sonó un chirrido, un canto fuerte de aves. Ja sieltä taivaalta kuului sitten lintujen voimakas laulu. Tai Y semmoinen aquel kirkuminen. animal alzó la mirada Ja se kananpoika siellä katseli sitten ylöspäin. y corrió
corrió de un lado al otro, juoksi sinne tänne, probó las alas kokeili siipiänsä y alzó el vuelo ja se nousi lentoon. y se unió a aquel grupo. Ja se liittyi sitten siihen ryhmään, joka Era sen un taivalla pichón lensi. de águila que nació donde no debía. Se olikin kotkan poikainen, joka syntyi siellä, missä ei olisi pitänyt. Halleluja. Aleluya. Pichón de águila que estamos temporalmente en este gallinero. Me olemme niin kuin näitä kotkan poikia, jotka olemme väliaikaisesti vain täällä kanalassa. Cuando la voz de mando, Sitten kun se käskysana, la voz de arcángel, arkkienkelin käskysana kuuluu, la trompeta de Dios kun suene, Jumalan pasunat soivat, nos vamos de este gallinero. lähdemme tästä Nos kanalasta. vamos de este gallinero. Alabado el nombre del Señor. Gloria. Todo el mal lo vamos a dejar ahí. Jätämme kaiken huonon tänne. Pero mientras estemos aquí hay que retener lo que tenemos. Mutta niin kauan kun me olemme täällä, meidän täytyy pitää se, mikä meillä on. Hay que exhibir la cruz de Cristo. Se täytyy esitellä tuolla maailmalla. Hay que decirle al perdido, Cristo es el camino, la verdad y Meidän la täytyy vida. kertoa kadotetuille, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Hay que encontrar la forma de Dios. Ja meidän täytyy löytää se Jumalan tapa kertoa. Termino ya diciendo, termino en el tercer Lopettelen aspecto. nyt tähän kolmanteen kohtaan. Él dijo, vengo pronto, Hän sanoi, että minä tulen pian. retén lo que tienes Pidä se, mikä sinulla on, para que ninguno tome tu corona. ettei kukaan veisi kruunuasi. Para que ninguno tome tu corona. Ettei kukaan veisi kruunuasi. ¿Pueden los cristianos estar seguros aquí en Finlandia que hay una corona para usted y para mí? Voivatko kristityt Suomessa olla varmoja siitä, että on kruunu teille ja minulle, sinulle ja Dice, ser minulle? fiel hasta la muerte Sana sanoo, että ole uskollinen kuolemaan asti y yo te daré la corona de la vida. ja annan sinulle elämän kruunun. Vamos a recibir la corona del Señor. Me tulemme saamaan sen Cuando kruunun. yo era estudiante Silloin en kun olin el seminario, opiskelija seminaarissa, yo estaba leyendo un libro de comentarios bíblicos. luin erään kerran sellaista raamattu-kommentaarikirjaa. Y en ese comentario había una historia que a mí se me ocurre, o esta madrugada pensé que era aquí en Finlandia. Esa historia. Sí, Ja siellä kirjassa oli sellainen tarina, joka tänä aamuna minulle tuli mieleen, että se varmaan tapahtui täällä Suomessa. porque dice en un país de Europa donde hay muchos lagos. Koska siinä mainittiin eurooppalainen maa, jossa on paljon järviä. Yo no sabía que aquí en Finlandia había 1000 lagos, dicen ustedes. En tiennyt, että täällä on 1000 järviä, johon mä korjasin, että 200 000. 200.000. Vieläkö enemmän? 1000, 200.000. más de 1000, 200.000, Sí. tantos. Entonces Finlandia es más agua que tierra. Niin, Suomessa on enemmän vettä kuin maata. ¿Sí? Bueno, pues dice, en un país donde hay muchos lagos, Siis se oli maa, jossa oli paljon järviä. decía mi comentario, Sanottiin siinä kommentaarissa. unos cristianos que fueron fieles a Dios Siellä oli kristittyjä, jotka olivat uskollisia Jumalalle. y estaban siendo perseguidos, Ja heitä vainottiin. fueron tomados y puestos en un lago helado. Heidät otettiin kiinni ja heidät pantiin tämmöiseen jäätyneeseen järveen. Dice que los soldados los rodearon Sotilaat ympäröivät heidät. y le dijeron a ellos, cuando ustedes estén listos a negar esa fe en Cristo y a abrazar la otra religión, ustedes pueden salir de ahí. Ja sitten näille sanottiin, että kun olette valmiita luopumaan uskostanne ja kääntymään tähän toiseen uskoon, niin pääsette sieltä kylmästä. Pero ellos se mantuvieron fieles todos. Mutta he pysyivät uskollisina. Los soldados rodeaban el lago, Sotilaat ympäröivät sen järven. se reían de ellos. Nauroivat ja pilkasivat Algunos heitä. tenían fuego, manta y comida listos para los que se arrepintieran. Joillakin oli siellä ruokaa valmiina niille, Pero ahí cayó un hermano jotka kääntyisivät tähän y toiseen. cayó otro hermano. Yksi luopui ja toinen luopui. Pero ya de noche, Mutta sitten oli cuando el frío era terrible, kun se kylmä uno del oli. grupo gritó, no puedo, no puedo, Yksi ryhmästä huusi, että en voi, no puedo más. en kestä enää. Deben comida y la manta. Tuokaa minulle ruokaa ja peitto. Y él abandonó tristemente el lago. Ja hän lähti murheellisena siitä Negó järveltä. al Señor. Hän kielsi Herran. Y allí hubo un silencio tremendo. Ja siellä oli valtava hiljaisuus.
Cuando en eso uno de los soldados Kun silloin yksi näistä sotilaista dice con asombro, sanoo hämmästyneenä, tome mi arma, Tome mi? arma, Arma, ota minun aseeni, tome mi ropa. ota minun vaatteeni. Y le dijeron, te has vuelto loco, Ja muut sanoivat, että has perdido el juicio. oletko seonnut? Dice, no, Hän sanoi, että en. ustedes no tuvieron la visión que yo tuve. Ettekö te nähneet samaa näkyä kuin Ustedes minä? no lo vieron. Ettekö nähneet samaa kuin minä? Sobre el lago había 40 coronas Sen järven yläpuolella näkyy 40 kruunua. y uno abandonó su lugar, yo lo voy a ocupar. Yksi lähti pois, yksi luopui paikastaan, minä otan hänen paikkansa. Yo voy a tomar esa corona. Minä otan sen kruunun Yo voy a itselleni. ocupar ese lugar. Minä otan sen kruunun itselleni. Y entró a ocupar el lugar abandonado. Ja hän otti sen tyhjän tilan itselleen. Y esta es la viva historia de lo que estoy diciendo. Ja tämä on elävä tarina siitä, mitä nyt sanon tai puhun tässä. De lo que Cristo le dice a esta iglesia. De lo que Cristo le dice a esta iglesia. Siitä, mitä Jeesus sanoo tälle seurakunnalle. No dejes que otro tome tu corona. Älä anna toisen ottaa sinun kruunasi. No dejes que otro ocupe tu lugar. Älä anna toisen ottaa sinun paikkaasi, Porque Cristo viene pronto. sillä Jeesus tulee pian. Parece que es dura la batalla, Taistelu on joskus kovaa, pero el Señor está con nosotros. mutta Herra on kanssa. Parece fuerte la contienda, Taistelu on todella kovaa joskus, pero Dios está con su pueblo. mutta Jumala on kansansa kanssa. No te canses, Älä väsy, no te agotes, älä uuvu, no desfallezca, älä väsy, no pierdas el ánimo. äläkä menetä intoasi. Voisiko saada vähän lasin vettä? Le dijo el jovencito a su papá y a su mamá, ya descubrí que todo eso en la Biblia es una farsa. Una farsa. Sí, no, yo no Minä, creo en la tämä Biblia. nuori mies sanoi, että olen nyt huomannut, että tämä Raamattu on pelkkää farssia. Ya tengo otra sabiduría más que la Biblia. Minulla on paljon suurempaa viisautta kuin tämä Raamatun viisaus. No muchos días después, Muutamia päiviä sen jälkeen la mamá cayó enferma en cama por la depresión. hänen äitinsä sairastui ja masentui. Entonces vino el hijo y le dijo, toma ánimo. Poika tuli sinne äitinsä luo ja sanoi, että piristy nyt vähän. Ella dijo, ánimo en qué cosa. Ja äiti sanoi, että piristy, että mistä? Dice, usa tu fe. Käytä sinun uskoasi. Fe en qué si tú dices que no hay Dios. Uskoa mihin, kun sinähän sanot, että Jumalaa ei ole. Levántate de ese estado. Ja nouse nyt siitä tilastasi. Dice, ¿para qué si no hay sentido? Ja äiti vastaa, että miksi, kun ei millään ole mitään merkitystä. Pero hoy yo te digo a ti en el amor del Señor, Mutta sanon tänään Jumalan rakkaudessa, retén lo que tienes, pidä se, mikä sinulla on. para que nadie tome tu Ettei corona. kukaan vie kruunuasi. Pónganse de pie conmigo, Nousisitteko por ylös favor. kanssa? Adoremos al Señor, Rey de Reyes y Señor de Señores. Aleluya. Ylistetään Herrain Herra ja kuningasten kuningas. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Yo no sé si hay entre nosotros alguna persona que tenga un motivo para que oremos. Yo Onko le invito a pasar al täällä frente. joka haluaa esilukousta, niin pyydän hänet tänne eteen. Aleluya.